Tässä vähän kuoria, mitä? No mitä menee? Sano jotain. Miltä tuntuu, kun Suomi on voittanut maailmanmestaruuden? Selvinpäin töissä hienolta. No niin, eikö mitään muuta sanottavaa? 16 vuoden jälkeen on tullut maailmanmestaruus, kultamitalit kaulassa, koko kansalle hieno homma, huonoa juhlitaan. Onko mitään muuta sanottavaa? On. Arvostan suunnattomasti tekoanne. Olin pikkupoika silloin, kun viimeksi voitettiin ja heilutin lippua katolla. Muistatko, kun teki 4. maalin? Äsken jo unohtui. Muistettiin, että oli 3-1. Joku sanoi, että mä jätty 3-1 peli. Joku unohdettiin. Muistatko, kun teki 4. maalin? 95. Kyllä. Jutila ja tuuletti tällä tavalla ja Janne, kuka kaato? Janne Niinimaa. Kyllä, on. Jonkunlaista tietoa kuitenkin takana. No meepä haastatelemaan sitten. Ota sä siitä Niko Kapanen nyt. Lalli Kapanen. Lallikka, hiljainen mies. No ei, Lallilla ei oikein irtoa, mutta otetaan tää Sami Lepistö. K-kansan Suomen kikolo otetaan tästä nyt. Samihan ei juo mitään muuta kuin Dom Perignonia. Dom Perignonia ei sun speitsiä, jossa on vain 6-7. Ja mites niin nyt sitten tästä kun lähdetään stadin yöhön, niin, tai huomenna mennään, niin mites niin lähteekö minkään näköistä rallattelua sitten siellä? Kyllä mä uskon, että siitä ihan hyvä setti mä haluan saada aikaa, että huomista odotellessa vaan. No mites tuohon sanoo sitten Lepistölle riittää se Rauman äijä? Minkälainen tunnelma tänään? Ei mitään, rillataan. Rillataan. No Jutille vois mennä vielä vähän haastattelua. Tai K-kansan aina Pilströmi mielessä. Pilströmihän voi ottaa tämän koko mikrofonin haltuun ja alkaa rupattelemaan. Mitä? Ota vaan mikrofonin. Ei voi ottaa vaan myöhemmin. Anna Lajuselle. En mä tarvis. No ota nyt vaan mikrofoni. Vähän poikea jännittää, mutta eiköhän siitä lähde. Mallu! Ei mä niin, se on jotain. Takaisin yläkertaan. En mä ota. Ketä hoitaa? Rekulle terveisiä. Teitte aika tempoa. Joo, ei ihan upea fiilis kyllä, että niinhän on jätkiä tässä, sen takia pelataan joukkueurheilua, että tästä pystytään nauttimaan yhdessä. Ja niin joka palanen vaan loksahti yhteen, koko ryhmä, koko pelaajat, huoltajat, hierojat, valmentajat, kaikki, niin kun klikkaa yhteen, niin tää on tulos. Siis aivan maaginen suoritus toi viimeinen peli. Siis Venäjä-peli oli jo aivan täydellistä kiekkoa käytännössä, ainakin katsomoon maallikon silmään. Ja sitten tää näin vielä 6-1, niin ihan täydelliset niin murskajaiset, niin ylivoimaa. No rehellisesti voin sanoa, että pari ekan matsin jälkeen on semmonen fiilis, että tässä voidaan mennä tosiaan loppuun asti. Ja Venäjän matsin jälkeen oli semmonen fiilis, että tää on hoidettaa homma, että kukaan ei ollut tyytyväinen siinä vaiheessa vielä yhtään. Ja semmonen fiilis, että tässä mennään oikeasti loppuun. Ja sitten vaikka oli peli 1-0 ja koko peli pelattiin samalla lailla ja uskottiin ja eihän se hirveästi selittele ja varaa, kun 5-0 vikaerä. Ei ihan pikkujuttu. Paljon on puhuttu tästä, että on teikäläiset, sinä ja Mikko ja sitten on Mikke siihen vielä. Niin kuin näin, että tää oli tämmönen niin kuin uuden polven nyt semmonen lopullinen, todellinen niin kuin uusien johtajien tulo. En tiedä joo. Hienoa, että se kuulostaa, mutta niin kuin mä sanoin, että tää on niin joukkueen voitto. Katsotaan ihan hyvä esimerkki on tuo loppuottelu. Sieltä nousee hienosti neloskentän, kolmoskentän jätkät. Kaikki pelaa yhdessä ihan loistavasti. Vehanen pelaa maalis loistavasti. Ja se on vaan niin, että yhdellä kentällä, kahdella kentällä ei voita. 4 kentällä voittaa ja hyvillä veskareilla voittaa ja ryhmähengellä voittaa ja sen takia tänään voitettiin. Miten juhlat tästä jatkuu? ei ole hirveästi mitään suunniteltu, mutta eikä tämä perinteisen kaavan mukaan mene suomalaisista ja pidetään tätä mainetta yllä. Jahas! Miltä maistuu voiton sikari tässä kohtaa? Erittäin hyvälle, kiitos. Löytäpä nyt vähän sitä ja... Hyvälle maistuu edelleenkin. Löytyykö mitään sikarianalyysiä sieltä? En oo asiantuntija, Tuomo on asiantuntija näissä. Iso johtaja. Tärkeä henkilö. Kyllä, ei kieltämättä. Tää on mahtava ilta ja tästä pitää nauttia. Hei. Tää on iso juttu ja jokaisen pitää nauttia. Kuka teki voittomaalin tänään? Kuka teki tänään voittomaalin?
Niin. Joo. Katsotaan tää, kato kovaa ja saadaan. Tämmönen meininki. Joo, tää on hyvä meininki. Ei niitä kultaisia pulloja ihan joka vuosi boksautella kumminkin. Hei, ihan oikeesti, niin tää oli koko joukkueen todellinen työnäyte. Niin sano nyt oikeesti, kun ennen kisoja ei ole raitin pakkeja ja miten 8 pakilla voi pelata ja kaikki oli vähän vialla ja median mielestä. Niin, no se oli teidän mielipide. Ei hyvinhän se meni, että kaikki oli sinut sen jutun kanssa, niin ei se ole mitään ongelmaa. Se meni hyvin. Tässä on lopputulos. Miltä susta tuntuu kultamitali kaulassa? No hienoltahan se tuntuu, että eihän tätä tajua vielä, että ehkä huomenna kun päästään Suomeen, niin rupeaa pikkuhiljaa hiffaan ton jutun, että mikä on niinku homman nimi. Tsemppiä. Kiitos. Mikeltä vielä lyhyt kommentti. Mikke, me sulta kysytään vielä, me lähdetään hemmettiin sitten täältä näin. Yes. Niin miten juhlat jatkuu? No en tiedä, tässä nyt jos me saatais ruokaa, niin vähän syötä sekaan. Ja eiköhän me tässä aikamoiset juhlat keksitä vielä, että se on varma. Mitäs kuka teillä on täällä niinku semmonen selkeä seremoniapäällikkö? Näytti ainakin, että Salmela otti hommaa haltuun aika hyvin. No Salmela on aika iso seremoniapäällikkö, että siltä voi kysellä noita tulevia, että sieltä löytyy vastaukset varmaan aika monet. Noin, siellä tuli vähän heittoa, että siellä on seremoniamestari ehdottomasti. Kyllä. Miten juhlat tästä sun osalta jatkuu? No